dürfte der Osttiroler kurz das Bewusstsein verloren haben. Nach einer ersten Versorgung vor Ort wird ist da sauber drüber gefahren. Oh, jetzt! Ja, der bin down. Und ins Netz. Er hat jetzt voll den Kick. Ich wollte... Valgardenasta oli siellä 27, mutta nyt hän kaatuu onneksi kuitenkin tuollaisessa paikassa, missä vauhtia osuudella silloin siellä 7. Ja näin menee aika rajulla. Kuudestoista. Hän oli täällä myöskin ja näin käy. Sitmanin takana Gröll ja Gruber. Ja sinne menee. Scheiberin hommat loppu. Ominaisuuksia ja sitten täytyy olla puhdasta uskallusta ja riskinottoa ja sinne menee. Oi, kaatuminen ja sieltä suojaverkkoihin. Hans Olsson. Ja sitten viimeinen hyppy ja nurin tulleena 1,5. Kyllä voidaan todeta tämän kisan voittaja. Näin hänkin nurin. Siinä menee ukko kuin ukko ja kovaa törmää tuonne. Siinä Pellinen ajoi ulos ja ajaako ulos tänäänkin? Kyllä siltä näyttää ja näinhän siinä käy. Pellinen väsähtää aivan tässä loppumetreillä ja näin hänen pelinsä on tänään valitettavasti pelattu. Väsähtäneenä Pellinen turvo tänä vuonna ole kuitenkaan heitä varten ja Kalva ihan puhtaasti väsymystään kyllä kupsahtaa aivan tuossa lopussa Kalveen. Ei jaksanut. Eikä jaksa vieläkään. Oi, kyllä otti koville. Kova taistelu Mihal Kalvalta. Aivan ei potku riittänyt. Tykittää ja näin meneekö kärkeen? Lähelle menee kärkeen. 9/100. Oi kun kaatuu pahanlaisesti tuona. Ja kyllä Dalsään kärkeen paina. Oi. Tuo on paha tuo maaliin tulo. Siinä oli vähän samalla. Und der kennt Angst. Sorry. Hass! Oh, bin mein lieber Schwan. Jo, jetzt werden wir laut da, aber aufpassen, und der erste Bretzen ist da. Und der erste Bretzen ist da. Mein Gott. Ja toinen kilpailu todellakin. Hoffman menee pahan näköisesti ulos. Nyt hänen viimeinen teoreettinenkin mahdollisuutensa Sökkapin voittoon on mennyttä. Ainakin paikallinen lääkäri oli, että huhtikuun puolivälissä pääsisi jo suksille. Paikkeilla 2.85 tarkalleen. Eli toivoa sillä väliaikakello kertoo Naimanin ääneen 75/100 ja aivan kuten Sveitsin. Aika joka pitää. Tosin nyt Gruber kaatuu. Ja sen takia aiheutuu start, siinä näkyy. Juuri näin, eli Bowdy ei tosiaan, toisin kuin äsken sanoin, jättänyt väliin tätä harjoitusta, mutta ei saa. Eli vähän miten milloinkin. Ja puhalteli Grugerin kannalta suotuisasti, mutta ei puhalla tänään. Suksi lähtee jalasta ja Gruger liukuu. Hidastuksessa Suksi on pohjalla ja ajaa. Eli siinä Suksi leikkasi just tuommoista yhdestä monta.